No niin, tulkaas kundit. Mä kutsuin teidät, kun te olette itsekin niin eläviä taideteoksia ja tajuutte tästä estetiikasta, niin kuin minäkin. Ihanaa, hengittäkää tätä taidetta jo sisäänne. Tässähän on, tämähän on tää Helen Scherz. Tämähän on naisen tekemä. Ihan kiva. Ois voinut tietysti tuon lapsen hiukset kammata ja nenän niistä. Mutta ihan kiva. Tässähän on juhannuskokko vähän riistäytynyt. Tämä on tämä Tjernefeltin. Tässä on kesämökki palannut. Kesämökki on palannut. Hirveän pitkät noin makkaratikut. Sitten tämä on ihana. Tämähän on tämä Hugo Schimbering. Nämä on löytänyt tämän tytön tuolta kadulta. Hän on naamiaisesta tulossa vähän huonossa kunnossa. Niin tämähän kuvastaa tavallaan sitä, että nainen on hyvä kantaa kotiin silloin kengät hiertänyt. Niin. Tämä on kato sitten 1800 sen ajan hunksi. Vähän, oh. Siihen aikaan ei ollut noita kuntosaleja, että hän ei ole hirveästi podannut. Kyllä toi on niin kuin meidän ryhmään sopisi hyvin. Sopisiko? Sopis. Kattokaa, tää on ihana. Täältä on bikinit tippunut tonne järveen. Ja hän menee paniikissa niitä bikineitä tuolta etsimään. Ja tää yrittää kato vähän suojata, ettei kaikki näytä. Jos teistä joku voisi mennä häneksi. Meitä Samuli häneksi voisi mennä. Jos te voitte olla noita silakoita. Ahvenia. Olkaa te niitä silakoita tossani. Menkää ihan matalaksi. Missä minun bikinit ovat? Älä nosta sen. Käyttekö te mieluummin elokuvissa kuin tällaisissa taidenäyttelyissä? Kyllä varmaan käytäisi enemmänkin taidenäyttelyissä. Jos... Niin, jos ei olisi niin paljon hyviä elokuvia. Niin. Tämä on just tyypillinen tällainen niin kuin minusta ihana, että millaiset häät mä haluan, että siellä esiintyy minä. Ja kaikki tos muut kuuntelee ja on ihan, että haltioissa. Hei, pysähtykää siihen. Nythän mä keksin. Siis täällähän on sellainen maamme taulu kilpailu. Mähän voin osallistua. Teistähän saisi ihanan taideteoksen. Ottakaa vähän sellaiset niinku rakastavat asennot, sellaiset, olette niinku antaumuksella ja rakastatte. Ja katsotte minuun kaikki silleen, että ihana. Ei sun hirveän pitkää tarvi olla, että marraskuun 12. päivää asti, jos voitte olla siinä. Että silloin selviää se kilpailu ja että ollaanko me voitettu. Ja jos voitetaan, niin lähdetään Cinderella töihin bailaamaan. Joo.